Morjesta. Volvossa on semmonen homma, että toi sisätilan puhalin on alkanut ääntämään ja se aina pakkasella silloin tällöin vingahtaa, että se ei ole vielä kovin huonossa hapes, mutta mä sain semmosen vinkin, että sen saa täältä näkyville, ottaa ton muovin pois ja sen voisi sieltä rasvata, niin sillä voisi saada pari vuotta jatkoaikaa siihen puhaltimen toimintaan, että saisi sen äänen pois, niin kokeillaanpa semmoista. Mä irrottelen nuo muovit tosta päältä. Nyt on tää muovilärpäke irti ja vähän laitettu tuohon koroketta. Tonkas täällä on aika varovainen, ettei vaan säree tuota lasia, kun vääntelee muovia. Mutta tuolla se puhalin nyt pilkottaa. Tuolla noin. Ja nyt kun ottaa vaan pitkän varren, millä saa tuohon akselin päähän, kun ruikkii vähän jotain voiteluainetta, niin se kuulemma saattaa auttaa siihen vikinään joksikin aika. Kokeilla. Mulla nyt sattuu olemaan tämmöstä Heikki Sakari voiteluainetta. En tiedä onko parasta mahdollista, mutta ei nyt muutakaan oo. Sitten löysin tuohon tommosen pitkän letkusysteemin, minkä liitin tohon, että saa tonne. Se on aika nihkees paikassa toi. Se on tuolla tuohon akselin päähän ja siihen mä sit suhautin, mutta ei riitä kädet, että kuvaisi yhtä aikaa, mutta tossa se paikka nyt kuitenkin on, niin mä palaitan siihen rasvaan. Nyt sinne on pikkumäärä saatu rasvaa, mitenkään ylenpalttisesti. Sitä ei varmaan kannata tonne laittaa, mutta jospa tuolla sais sille vähän lisää aikaa. Sitten vaan romut pois välistä ja tuo muovi takaisin paikalle. Niin nämä kannattaa katsoa, että nämä menee kunnolla paikalla ja että tuo muovi menee tonne. Tuossa on tommonen ura tossa, niin että se menee kunnolla paikalle, ettei se jää panttaamaan tuohon. Ja sit voi olla tuohon tuo tiiviste paikallensa. Se oli sit siinä, sit kokeillaan, että auttoiko vikinä. Tämmönen lifehack tällä kertaa, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.